Juussin Janne ja työskentelen Virvelin päivätoiminnassa lähihoitajana Vihreässä Siivessä. Ja olen ollut mukana HAMKin Kinect-pilotissa meidän asiakkaidemme kanssa. Ja pelejä on ohjattu meidän erilaisille vammaisryhmille. Meillä on eritasoisia vammaisryhmiä talossa. Ollaan pelattu HAMKin kehittelemää myyräpeliä, Kapteeni käskee ja tämmöistä maalauspeliä ollaan päästy testaamaan parin kertaa. Pelituokiot on yleensä ollut semmosia, mihin kaikki lähtee mielellään mukaan. Yleensä kaikki innostuvat pelaamisesta. Ajatus Kinectin hyödyntämisestä tuntui mun mielestä fiksulta. Se on monelta kannalta ollut täällä hyvä, motivoi liikkumaan. Ja ennakko-odotuksia oli erityisesti tämän pyörätuoliosuuden kehittämiseen, että toivoin, että se onnistuu, koska Kinect ei toimi itsessään ne pelit siinä pyörätuolissa istuvilla asiakkailla. Joskus aikaisemmin olin itsekin kokeillut Kinectiä, mutta ei ollut mulle sillä lailla mitenkään äärimmäisen tuttu. Tiesin kyllä, miten tämä systeemi toimii, mutta täällä se on tullut nyt tutuksi. Asiakkaat on saanut onnistumisen elämyksiä sen kautta, että on pystynyt pelaamaan peliä, koska pelkästään pelien pelaaminen voi olla joillekin asiakkaille mahdotonta, jos eivät he voi käyttää omaa kehoansa siinä. Ainut vaikeus ehkä, mitä tässä nyt on tullut, voi sanoa, että on tullut vastaan, on ehkä se, että kun innostutaan pelaamisessa, että pysytään siinä alueella. Eli helposti lähdetään kyllä seilaamaan sitten ympäri huonetta ja sitten täytyy välillä vähän ohjata takaisin siihen paikalle, että sensori taas ottaa. Vaikutukset, mitä tällä Kinect-pelaamisella on asiakkaisiin, on hyvä mieli ja pääsee retostelemaan kaverille, että mä voitin sut jossain pelissä. Semmoinen kilpailuvietti kasvaa tuossa kummasti pelatessa. Ja toki sitten itse näen siinä aina sitten myös tämän liikunnallisen puolen, että se motivoi sitä asiakasta siihen liikkumiseen. Se kannustaa myöskin sellaisia ihmisiä liikkumaan, jotka ei muuten liikkuisi niin paljon. Se, miten me jatketaan Virvelirannassa nyt Kinectin käyttämistä, on se, että nyt me ollaan saatu Kinectille vakiopäivä ja vakioaika, että koska se on käytössä. Eli tähän asti meillä on ollut satunnaisia nämä pelikerrat, mutta nyt se on joka viikko. Jos se on semmoinen juttu, mitä meidän asiakkaat tulee mielellään sinne tekemään isolla porukalla, niin sitten voidaan toista päivää siihen mukaan ja näin poispäin. Oiva is part of the service supply of the Communication and Technology Center called Tikoteekki in the Finnish Association on Intellectual and Developmental Disabilities. We have been developing Oiva since 2005. Oiva means two things: the Oiva interaction model and the training of Oiva guides. Oiva is suitable for working communities that provide services for people with complex communication needs. For example, housing units, day centers, and special education units. Oiva is a method that promotes interaction within working communities. Oiva aims to increase the equality of interaction. In equal interaction, both partners can participate, make initiations, and have an impact on the conversation.
OIVA supports the staff members to become better and more sensitive interaction partners. A competent interaction partner is attentively present, waits and gives time to initiate, responds, adjusts his or her own expressions in order to meet the other person's communication needs, checks and makes sure that the interaction won't be cut off. We created the Love It mnemonic to aid the staff members to remember these important key elements. Love It comes from the first letters of the Finnish keywords describing the elements. The OIVA interaction model's process lasts 9 months. It is important that the whole working team participates in the OIVA process, which is led and guided by an OIVA guide. The training of OIVA guides is a blended learning course that lasts for a year. It includes practical training, 8 face-to-face training days that include video-based supervision and an accreditation day. We have trained OIVA guides with different professional backgrounds. For example, nurses, speech therapists, psychologists, occupational therapists, and teachers. The staff members who are participating in the OIVA interaction model take a video and observe their own work and interaction. Through those videos, they will learn to recognize their own abilities as communication partners. The videos also aid the staff members to notice the messages that their communication partners with complex communication needs are sharing or giving. The focus is on the successful ways of communicating. The staff members also discuss how they can use these good practices in new situations. The OIVA interaction model offers the team an opportunity for regular discussions and sharing experiences. The model contains 6 meetings where the staff members and their OIVA guide examine, observe, and analyze the videos together and decide concrete aims for better interaction. The OIVA model fits perfectly for the needs of people with different kinds of communication impairments. For example, people with learning disabilities, physical disabilities, autism, aphasia, and dementia. More and more professionals have participated in the training of OIVA guides. The dissemination of OIVA will continue. That's nice. Yeah.
Täsmältä itsekseen laittaa tänne niinku eri merkkejä. Mutta tässä on hauska kanssa. Hard, but I did maybe at the end. Det kom, vi satte sådan lige udenfor for... Synes du, Er det wiren lige? Det er wiren ikke skal lige... Mä vaan jätin vähän tuohon väliin sillä
adjust this more? Yeah. And how about the button? How is that? What is the input there? What do you? Does it introduce properly myself. I will introduce you something else. And this is Lumi network. If someone has heard about it, it's a host network that is dealing with free play for disabled children, or maybe not only children, but I'm participating there in workshop number 2, which is responsible about technology. In a nice way, in a green state. But for example, if you think about something stressful, whatever it could be, maybe you know what could be, or maybe the final report. You need to do this instantly, and the verse it goes. Yes. So this is like the main reason to use this kind of thing is how to get instant feedback, and how to teach a person to understand how some kind of state is affecting your physiology. So the more nervous or more stressed you are, the more in a red zone you are, and it's much easier to be or to go to red zone than to develop again up to the green state. So thank you. That was just a brief introduction, but we still use technology as well, even in the forest. Flowers are like smells, so it's like we do have a lot of squirrels here.
this because I have been teaching that going this way, it activates, but going that way, like in the rocking chair, that relaxes. It's true, yeah. So I'm just thinking this makes you a little bit active to listen to the music. Onko hyvä fiilis? Joo. Aika hiki tuli, kun oli pitkän lenkki tuolla pitkiä poikin. On kiva rentoutua. Sä voit laittaa ton keiton päälle. This makes me really heavy. I feel really heavy, you know. I feel like my arms are like... Oot sä hävitty lattialle? There are different frequencies. They never are played together at the same time. That is one frequency, then another frequency, then the third, then the fourth, and so on. Because if you put two frequencies together, the third frequency comes out from the between them, and then you don't imagine what it can do together. Yeah.